Mitä mun työkuva kuuluu? No, ihan alusta alkaen meille tulee yhteydenotto niin esimerkiksi uudesta pihakohteesta, olipa se sitten pihahoitoa tai uutta istutusta, uutta viherrakentamista. Ja käyn kohteella, olen yhteydessä asiakkaaseen ja sen jälkeen teen mahdollisesti jonkinlaisen suunnitelman siitä, mutta ainakin tarjouksen. Ja jos tarjous tilataan, niin sen jälkeen myös työnkuva kuuluu sitten tämän työn johto ja järjestäminen käytännössä sekä ihan aina tuonne melkein laskutukseen saakka. Viherviisikko on hyvä työpaikka siksi, että täällä on hyvä, rento, välitön meininki, mitä itse asiassa en ole koko useamman 10 vuoden aikana muista kohdanneeni. Fiilis, ilmapiiri, työkaverit, työ itsessään ja vapaus ja itsenäisyys, niin siinä on minusta nämä Viherviisikon parhaat puolet. Sen lisäksi me ollaan helvetin ammattitaitoinen porukka. Tämä on hyvä mesta tehdä töitä.